Hei kaikille, mun nimi on Mertsipäri ja mulla on tänään ilo haastatella erästä nuorta miestä. Voisitko hieman avata, että kuka olet ja kuinka vanha? Mä oon Richard Nyman, mä oon Myyrymäestä ja mä oon 16-vuotias. Okei. Voisitko vähän kertoa sun perheestä? Ketä siihen kuuluu? No siihen kuuluu mummo ja ukki ja nuorempi sisko. Siinä se niinku sitten on se ydinperhe. No, mitä kieliä te puhutte kotona? Suomeen. Pelkästään suomea. Pelkästään suomea. Ette puhu esimerkiksi romanikieltä? No kyllä totta kai me sitä puhutaan kyllä välillä. Välillä, okei. No, missä kaupungissa sä asut? Vantaalla Myyrymäessä. Niin ja Suomessa siis. Kyllä. No, oot sä sit aina asunut tuolla Vantaan Myyrmäessä? Kyllä, koko ikäni. Okei. No kun tuossa äsken, tai ennen kuin kuvaukset alkoi, niin me vähän juteltiin, niin me päädyttiin, tai sä kerroit vähän sun tulevaisuuden suunnitelmista, mutta kerrotaan sitten vähän noille kuulijoillekin, eli mitä sä teet tällä hetkellä ja mitkä ne oli ne sun tulevaisuuden suunnitelmat? Tällä hetkellä mä opiskelen Kauhtisen K-pedun raviopistossa. Erikoistun kengitykseen ja sen jälkeen ajattelin lähteä lukemaan itseäni eläinlääkäriksi, joka erikoistuu niin suureläinlääkäriksi. Niin kuin hevosiin ja karjaan ja tämmöisiin. Okei, no sulla on tosi hyvät suunnitelmat. No, kun sä varmasti teet, tai sulla on vapaapäiviäkin, niin mitä sä teet yleensä silloin, kun sulla on vapaapäivät? Miltä sun päivät näyttää vapaapäivinä? Saattaa mennä silleen, että mä herään ja sitten menen sinne tallille ja välillä saattaa olla, että en mene tallillekaan ja sitten vietän vapaapäivää, katon elokuvia ja välillä mitä milloin, saatan käydä lenkille kävelemässä vähän sen. Onko sulla niinku kotona jotain semmoisia velvoitteita, mitä pitää niinku hoitaa? Nyt ei tule ainakaan mieleen mitään. Eli luultavasti ei. No puhutaan nyt sitten tästä sun, kun sä opiskelet siellä Kaustisilla, Kyllä. niin minkälainen se sun luokka on? Se on aika pieni, 20 oppilasta, ja niin on eri puolilta Suomea. Et sieltä tulee niinku Pohjanmaalta, Etelästä ja sitten pohjoisista asti. Joo. Et siellä Pohjanmaa-alueella se liikkuu. Että hyvä luokkahenki meillä on ja kaikki tulee toimeen ja kaikki on niinku innokkaita. No, mites nyt kun te olette tässä syksyllä aloittanut, niin ootko saanut sen luokas ystäviä? Oon saanut. Siellä oli, ennen kuin mä menin sinne, mä aloitin koulun ensimmäisenä päivänä, niin siellä oli niinku muita romanipoikia. Niiden kanssa me ystävystyttiin tosi niinku helposti ja nopeasti. Ja sitten yhtäkkiä me oltiin sitten kämpiksi. Okei. Niin, että sä asut siellä siis siellä Joo, koululla? kyllä. Siellä oli asuntolat ja siellä oli semmoset NS-rivitalot. Niin siinä oli sitten niinku kämppiksi ja mä sain kaikki ne romanipojat mun kämppiksi. No, voisit sä avata vähän sitä koulua, mitä sä nyt opiskelet, tai missä sä opiskelet, ja missä se sijaitsee? Se sijaitsee Kauhtisella Etelä-Pohjanmaalla. Ei, anteeksi, Keski-Pohjanmaalla. Joo. Ja se koulu on semmonen, että siellä alkaa aamu siinä välillä 7-9 aikaa ja loppuu siinä 4 aikaa. Et siinä sitten on niinku teoriaa ja ytoja ja aamu saattaa alkaa yleensä sille, että mennään aamutalliin 7 aikaa ja 9 mennään vaikka matikan tunnille. Joo. Sitten se saattaa jatkua siitä niinku hevosen hoitoon ja anatomiaan ja kengitykseen ja koneet ja laitteet semmoisen, missä opetellaan traktorin ajoa ja tämmöistä. No tossa, no, tai tiesitkö sen kielen, mitä siellä koulussa puhutaan? Tiesin, se on tuttu kieli, suomen kieli. Niin. No sitä vähän niin kuin tuossa tietenkin, ja mehän puhutaan tässä suomea, mutta... Mutta kyllä siellä oli myös niinku ruotsinkielisiäkin jotkut, kun siellähän on pikkupaikkakuntia, mitkä on niinku ruotsinkielisiä, Joo. mutta ne puhuu suomea kaikki. Ja puhut sä ruotsia, kysytään nyt näin. En, kyllä mä vähän se osaan, mutta en mä niinku sitä puhu silleen niinku keskusteltaessa. No millaiseksi sä kuvittelit tämän Kaustisten ammattikoulun ennen kuin sä menit sinne? No sen mä tiesin, että se on pitkällä kotoa Joo. ja että se on metsässä. Ja että siellä varmaan tulee olemaan kivaa, kun siellä on muitakin hevosnuoria, jotka ymmärtää sitten hevosista paljon niinku kanssa.
teitä niin kuin yhdistää niiden nuorten kanssa kuitenkin se Se yksi asia, se hevonen. hevoset. Kyllä. No, olitko kuullut sitten siitä koulusta jotain niin kuin etukäteen? Jotain muutakin kuin, että se sijaitsee metsässä? Oli itse asiassa. Mä olin töissä Vermossa ja sitten siellä tuli töihin semmonen nuori, ketä oli ollut siellä opiskelemassa. Joo. Niin sitten, mä kysyin siitä paikasta, että se on ihan hyvä paikka ja näin, mutta et siellä on, se on vaan niinku metsässä. Et siellä on niinku hyvät opetussysteemit ja tämmöistä. No minkälainen se sitten koulu osoittautui silloin, kun sä sit aloitit koulun syksyllä siellä, niin vastasiko se niitä odotuksia tai Kyllä se vastasi odotuksia, mutta kyllä siinä välillä oli semmoisia, että mitä tällä tekee, kun se oli metsässä. Ja päivät oli pelkästään tallia, ei päässyt niinku työtä pakoon mitenkään sillä lailla. Edes vapaapäivänä. Joo. No mitä sitten kun koulu on ohi, niin mitä siellä niin sit voi tehdä, kun on niin vapaa-aikaa, siis silloin kun ollaan siellä No koulusta kun päässään, niin mä ainakin itse menin eka syömään. Sen jälkeen kesällä mä kävin kalassa siellä. Sitten saatiin vähän käydä muiden niin poikien kanssa käydä kävelemässä, niin tutustumassa eri paikkoihin ja talleihin. Ja sitten saatiin mennä tallille ja välillä se oli mitä milloin. Käytiin kylällä. Ja No onko sinne niin kauppoihin tai ruokakauppaan, mitä siellä nyt sitten onkaan lähellä, niin onko sinne pitkä matka? on sinne semmoisen 10 kilometriä. Ja kävelle menette? Ei, meillä oli toinen romani, kun sillä oli kortti silloin jo. Okei. Että me mentiin aina sitten autolla. No niin, ei tarvinnut kävellä 20 kilometriä, kun takaskin päin pitäisi tulla. No me vähän niin kuin tuossa sivuttiinkin sun koulua, miten se, niin kuin, että se alkaa aamulla hevosilla ja sitten on aika paljon teoriaa, mutta mitkä on sun niin kuin lempiaineet koulussa ja sitten ei niin kivat kouluaineet? Ja oikeastaan, että miksi? No lempiaineet oli ainakin siellä oli hevosen anatomia. Joo. Ja sitten mikä se oli? Koneet ja laitteet, se oli semmoinen kiva, mistä mä pidin. Ja sitten myös oli kanssa se hevosen ruokinta. Siinä opeteltiin niinku hevosen ruokintasysteemejä. Ja mitä jos hevosille ei käy se heinä, niin mihin heinää sitten vaihdetaan ja kaikkea tämmöistä. Okei. Mutta epämieluisimmat oli niinku matematiikka ja valjaspaja. Siellä piti niinku rakentaa valjaita ja niinku kaikkea tämmöistä, nahkatöitä. Okei. Eli osaatko nyt valmistaa tai tehdä valjaat tarvittaessa? En. Okei. No miten niin siellä koululla esimerkiksi niin henkilöstö tai opettajat suhtautu? Ja oliko joku onko joku lempiopettaja sit vähemmän miellyttävä opettaja? On. Ja siis, miksi? No siis lempiopettaja oli niinku koneet ja laitteet opettaja. Se oli semmoinen mukava, mutta epämieluisin oli niinku ratsastuksen opettaja. Se oli vähän niinku ns semmoinen liian suorasanainen. Okei. No vähän ehkä ollaan tätäkin sivuttu, mutta mikä on niinku vaikeaa siellä koulussa? Siellä koulussa vai? Niin. No ne ytöt oli aika vaikeita. Meillä tuli matematiikkaa, ne oli niinku tosi vaikeita. Ne heitti suoraan niinku semmosia. Meillä saattoi olla aamutalli 7 aikaa, niin suoraan 9 matikan koja kesti 6 tuntia. Ai 6 tuntia matikan? Oli niinku matikkaa pelkästään. Okei. Se on aika pitkä aika yhtä oppiainetta. Niin. Oletko sä niinku kokenut, kun sä oot ollut siellä koulussa, että on niinku jotain tilanteita, että sun on ollut vaikea ymmärtää jotain siellä, tai sitten, että opettajat tai sitten se kouluhenkilöstö ei ymmärrä sua, vaikka te puhutte samaa kieltä? Ei, kyllä me päästiin aina yhteisymmärryksiä kaikessa. Ja kyllä ne ymmärsin, mä ymmärsin niitä. Mutta onko siellä ollut jotain sääntöjä tai jotain tällaisia, mitkä siis on niinku tuntunut itsestä vaikealta, että mä en ole niinku, tai sä et ole voinut vaikka käsittää, miksi tällainen sääntö on olemassa esimerkiksi? No joo, siellä oli aika outo sääntö, kun hiljaisuus tuli kello 10. Joo. Sen jälkeen ei saanut niinku tehdä mitään. Piti olla oma asuntolan sisällä, sillä sääntökirjassa luki. Joo. Mutta se oli mun mielestä jotenkin tyhmä juttu. Mitä olisi voinut seurata nyt vähän mielenkiinnosta, että
jos olisi rikkonut tätä sääntöä. Se siinä olikin, sitä kaikki rikko, mutta siitä ei tullut ikinä mitään, niin mä niinku mietin, miksi se edes on siellä. Ahaa, eli se oli niinku periaatteessa kirjattu, mutta sitä ei niinku noudatettu. Niin. No, mitkä asiat sut teki niinku iloiseksi tai onnelliseksi siellä koulussa? No ainakin se, että olen niinku toisia romanipoikia Joo, ja se, että pääsee sitten kotiin, kun alkaa se oppisopimus, se homma. niin. Eli sä jatkat kuitenkin, voisit ehkä vähän avata nyt, että miten nyt tästä oikeastaan eteenpäin. No nyt tästä eteenpäin mä tulin tänne Helsinkiin aloittamaan oppisopimuksen Vermossa Pekka Korvella. Ja ajattelin siitä sitten niin tehdä koulua samaan aikaan, että se on mulle itse helpompaa. Niin ja sitten sä kuitenkin saat palkkaa siitä ja saat Joo. kuitenkin sen saman ammatin. Ja... Kyllä. No oliko sitten jotain asioita, mitä sä ehkä niinku pelkäsit tai jotain asioita, milloin tuntuu niinku epämukavalta olla siellä koulussa? No jos sillä oli tarpeeksi pitkään, kun sieltähän oli 500 kilometriä tänne, et ei sieltä joka viikonloppu tultu kotiin. Joo. Välillä tuli koti ikävä, että no ei täältä pääse pois vielä. Tuli semmoinen epämukavuutta, että mä haluan pois nyt. Joo. Mitä se niinku tarkoittaa käytännössä, kun sä haluat kotiin, niin kauan niinku esimerkiksi kestää tulla sieltä Kauftisilta kotiin niinku julkisilla? No Niille siitä sä varmaan piti tulit. mennä autolla Kokkolaan ja Kokkolasta junalla tänne joku 4-5 tuntia. Joo. Paljon tää Kaustisten ja Kokkola väli oli? Tää 40 kilometriä. Joo. Mutta sait sä usein, oliko se niinku, heittikö ne sun kaverit vai meni se jollain bussilla vai? Oli koulukyytejä joka perjantai ja sitten välillä sitten kaverit heitti. Joo. Mut sittenhän se on ihan turhaa lähteä niinku päivän takia tänne tulemaan, kun on vaan viikonloppulomaa. Joo. No, sä puhuit noista muista romanipojista, niin pystyttekö te tukemaan toisianne No siellä? siinä se meni, kun me oltiin siellä kaikki ja oltiin niinku aina romanit siellä. Ja kyllä me niinku tuettiin toisimme, että no hei, että kyllä se niinku menee, että kyllä sä pystyt siihen ja tämmöistä. Ja tuettiin toisimme joka asiassa. Me oltiin niinku toistemme tuki ja turva. Joo. Et niitä pystyy tarvittaessa pyytää apua Joo, ja ne auttoi. joo. No oliko jotain niin kuin kotiläksyjä tai jotain tällaisia, mitkä oli niin kuin vaikeita toteuttaa sitten? Siinä se oli hyvä, että meillä ei oikeastaan ollut kotiläksyjä. Joo. Me menettiin kaikki tunnilla. Et se oli niinku siinä se. Joo. No entäs, oliko sellaisia asioita, että sä et niin kuin tiennyt, mitä pitää nyt tehdä, niin pystyt sä pyytämään vaikka henkilöiltä, opettajilta apua tai kavereilta apua? No joo, kyllä mä niinku oli semmonen, kun oli semmonen niinku tilanne siinä koneet ja laitet, piti ajaa traktorilla. Ja no mitenkä tätä ajetaan kunnolla. Niin mä sitten kysyin opettajalta, no opettaja hyppäsi kyytiin ja näytti miten se ajetaan. Ja kyllä ne kaveritkin siinä auttoi samalla, että teet noin ja näin ja noin. Joo. Totta. No, täällä on niinku, että onko niinku opettajat ihmetellyt, että tai kyselleet niinku sun perheestä, että mitä ne tekee työkseen tai... Siis kyllä joskus ne kysyi. Joo. Ja mä sitten vastasin kanssa niille. Ja sitten on välillä niinku, niillä oli tosi kovat ennakkoluulot romaneita kohtaan. Ai jaa, niinku, miten se niinku näkyy? Tai millä tavalla? Siellä oli niinku semmoista, miten mä nyt selitän tämän, siis semmoista piilorasismisuutta, että saatettiin niinku näin olla päin naamaa niinku mukavaa, mutta sitten sieltä tuli semmoisia vähän semmoista piikittelyä, että kun on romani. Aha. Ja sit oli semmoinenkin tilanne, kun me oltiin semmoisella ratsastuskentällä niinku maneesissa ja se oli ratsastuksen opettaja ja se niinku haukkui tummaihoista niinku sillä väärällä sanalla. Joo. Ja toinen tyttö sitten sanoi, että ei noin saa enää niinku sanoa. Joo. Niin se opettaja katsoo mua, että no onhan tossa niinku likainen mannekin. Eihän se niinku mukavalta tuntunut, mutta niitä ennakkoluuloja on paljon kumminkin. No entäs kerroitteko te tästä maneesista, tästä suorasta rasismista niin kuin eteenpäin vaikka rehtorille Ei. tai muille opettajille? Ei. Niin kuin, nyt on pakko kysyä, että miksi ette kertoneet? Mä Tai mietin- miksi et kertonut? Mä mietin vaan sitä, että no sillä on ollut huono aamu ja sitten mä ajattelin, no mitä mä turhaan sen työpäivää rupean pilaamaan vielä enemmän sitten. No tuossa nyt on tässä haastattelun aikana tullut selväksi, että sulla oli ainakin ne romanipojat kavereita, mutta oliko sulla siellä koulussa muitakin kavereita?
Oli, siis aluksihan kaikki oli ennakkoluuloja meistä, mutta sittenhän kun ne huomasi, että me ollaan kilttejä ja niinku ollaan siivoja ihmisiä, niin kaikki rupesi olemaan meidän kavereita. Okei. Ne rupesi niin kunnolla tutustumaan ja uskalsi tutustua meihin. No puhutaan vähän niin kuin sitten ehkä kotioloista, että ootko sä niin kuin huomannut, että omassa kotona tehdään asiat tai ajatellaan eri lailla kuin vaikka sanotaanko nyt, että muissa perheissä? Onko jotain sellaisia asioita tai jotain tilanteita, missä sä huomaat, että niin kuin ne säännöt on hieman erilaisia kuin vaikka pääväestöllä? No, Ollaanko vaikka tiukempia kotiin tuloajasta tai jotain? no välillä on ja välillä ei. Mut siis niinku, miten mä nyt selitän tän? Ei niinku sillä lailla eroa mitenkään sillä lailla. Siis kyllähän meillä on ollut hyvä kotikasvatus ja näin ja on säännöt kumminkin ja rajat missä mennään. Mutta silti niinku on vapautta. Joo. No sitten ehkä, että onko sulla tai sitten niin kuin sun perheellä ollut jotenkin ennakko-odotuksia tai väärinkäsityksiä tai ristiriitoja kouluopettajien tai sitten vaikka muiden lasten kanssa? Ei ikinä. Okei. Onko jotain niin kuin aktiviteetteja, mitä sä haluaisit tai haluat tehdä niin kuin vapaa-ajalla ja mitä ne on? No mä kun olin siellä, niin mä kävin yleensä salilla sitten, kun aina pääsi salille. Joo. Niin nyrkkeilyä siellä on salilla mä sitten. Niin. Ei nyrkke, okei. Ja ehkä nyt vielä viimeinen kysymys, tämä taas liittyy tuohon kouluun, että mitä sä muuttasit koulussa, miten se koulu voisi olla parempi paikka? Ja miten koulussa on paremmin paikka? Niin. Tai miten se voisi tehdä asioita eri lailla, mitä se tekee nyt? No ainakin ruokalassa paremmat ruuat. Joo. Ja kun on se tallijuttu, että meidät niinku sijoiteltaisiin eri talleille, ettei me olla kaikki samassa tallissa, kun meitä on paljon oppilaita. Joo. Niin se tulee semmoista sekamelskaa sitten. Siellä on noin 6, jos on 20 per luokka ja 3 vuosiluokkaa, niin sehän on 60, noin karkeasti arvioit 60 Niin, oppilasta. meitä on niinku ykkösiä on niinku 20, Joo. 25, niin me ollaan niinku 2 tallia, mutta silti se jää vaan niin pieneksi talli sitten niinku meille. Joo. Ja sitten kun se on se, että kaikki lähtee samasta, että nyt kun ollaan kaikki siellä, niin pitää niinku aloittaa, että no hei, no opetellaan hevosen harjausta. Joo. Ja sitten saattaa olla, että no joku on tehnyt sitä vaikka 10 vuotta hevosen harjausta, niin pitää silti aloittaa siitä samasta. Niin ettei niinku yhtään niinku katsota, että mitä toi osaa jo, että vähän annetaan. Siinä sitten kun meni pari viikkoa, niin sitten ruvettiin katsomaan näin, ja sitten me päästiin niinku, niiden poikien kanssa päästiin niinku vähän vapaammin tekemään. Oikeastaan viimeinen kysymys ennen kuin me päätetään haastattelu. Onko jotain niinku ehkä terveisiä muille samanikäisille romaaniin nuorille, mitä sä haluaisit sanoa? Menkää teidän unelmia kohti ja tehkää töitä niiden eteen. Niin. No, mun mielestä se oli erittäin hyvin sanottu. Tähän on hyvä päättää. Kiitos minun puolestani. Kiitos Mertsille, että sain tulla haastateltavaksi. Kiitos.